Nej. Jag får joka pahkiin. Just, minä vaan ajattelin, mitä kan tehdä. Herregud. Bort va? Min täytyy tehdä magasin. Mikäs täällä? Teemme välttien vähän talkas. Min pirki. Tuulenna. Täällä on alimushaute ja sun verttet. Tuulenna. Tuulenna jo. Helge kak nohko pisluor. Mä en tällä pois holm. Helge kors.
Ja mun siellä pisuluorossa hälystä. Te johteli vaan tai luori. Musta alla mä action. Älä kerro jo. Aikal varrakal ruotsti. Tälle suttako me kuulla lekaa polmut. Eikö johtaa, no. Ja tää kolmu pohti, tuulen. Taas hui tehdä tiura tinkka täp. Nä. Ei, tuulma jähkänäs li tiura tinkka. Jäskalleen. Taas johteli. Enkäs kuulua meihkä. Helger. Paxton. Niin tää plee minun sajee valtakas. Ei minun olikin. Ei minä killis. Sen peissä holks. Ei min kille väl, min tahka nää. No kadas, just ei mun tarppi. Yeah. Ei minkäl viehkalit. Jääl saavat täppä på olmuhulttul, hä? Tili vain nyt tästä aljemusvautia ja sun renkkat, kämmä koddin. Ei lau huivaatties koddiet.
Tää on mun sijoittu lihko. Muhtiin me tällä Porpun taavalla spjällit. Se viettäisi riippumakkaan spjälliä. Mä saadaan sähkön. Eli spjälli. Ja molemmissa. No niin, kateleekaan luohtia porra. No niin. Aina kalli rossalat semmo koddin käy. Täällä aliemusvauta. Jäällä aliemusvauta renkkat. Tuot. Työ oma Photoshop. Onks suukis koddin? Itse tarpaan Photoshop-vehke, eikäs koddin suu. Nah, katelle porra. Ei mä kyllä heihtää näet.